Mä en saa ikinä kuvaa, kun ne tulee niin nopeita. Kuule, Tipi, Tesi. Tipu. Onko niillä kaikilla nimet jo? Joo, semmonen, että... Tesi. Tule. Ja se sun luo tulee. Se on mun parhaas kaveri. Ai. Ja se meni. Se tuntuu kohta takaisin. Ui joo, kiitos. Kiitos kun näytit mulle sun hienot loikat. Ihana. Oi että mä haluan muuttaa tänne. Oi tää yksi vetää täällä kans pukkilaukkaa. Kuulta kun sulla ei oo tilaa. Saanko mä kans sua vähän rapsuttaa? Ihana olet. Onks tää tamma? Sulla on hienot korvat. Sit me tullaan kesällä sua kattoo ehdottomasti. Tullaan kattoo sua. Täällä on menossa isän luo. Tämä? Joo, mennään äitin kanssa. Mennä katsomaan mitä isä tekee. Aha. Oliko se tää isä tässä justi? Ei, se on se 2-vuotias. Siis Kaksi. Ei. Se on se 17, se on sellainen 2-vuotias isä.